Terve! Myö olemme Nastjoi. Datatsi. Myö olemme karjalaikat, ja työ kuuntelette meidän kielen ladvases podcastua. Kudos myö pagisemo karjalakse. Da viepsekse. Kaikis me kiinnitäy meidän mieldu. Спасибо, kun kuuntelet. Muista, että meidän Instagram-sivulla on post tässä episodas. Sinä voit kirjoittaa kommentarian. Kirjoita arvostelu, se auttoi meillä kasvumaan. Suuret passibot Karjan sivistysseuralle sen, kun avutettiin meille piestämään ilman tämän episodin. Terve! Tänä päivänäkin on Nastjoi, kun Tatsi on lomalla Oulusta, hän on digital detox. Ja vie tänä päivänä kuulettu 2 vuottamattomuus iändy. Vuottakua. Tatsi on tänä kesän ihan äijy pluonoida hommua. Minä toiselle, kuin muistattu, en ole planiiruinut tällä kesällä nimitä mostu, eriduluodustu. Minä думаючin mennä piesemään taksitutkintos läpi, ja ruodoa taksishoföörana, ja sit muuten mieldu. Minä on yhtälä vähäisen ruodoa suomen kielen opastajannu, ja tahton jugoi keskittyä minun huomavua kieli. Sen dahkuu. Minua otettiin magistruohjelma Helsingin yliopistoon. Opastunto mielientää en tahtonut luodia kesäpluono ennepäin. Minun sykysy riippui siitä pääsenkö magistruohjelma liba en. No, nyt minä jo tiedän, minä jään koko opastunto vuoveksi Suomeen. Ja otan vastaan hyvittelusanoi pasiboset etukäteen. Tahtoisin sanella heti teille, että minun on aina ollut vaikeuksia pitkäaikaisen ja alallisen opastumisenkin. Minä olen monta kertaa alkanut opastundat, ja en ole suonut niitä lopussa, ja jätin kesken. Думаючи, что сродих ajal не psychopirdihis minun neuroepätyypillisuus ga sihtemmähnäh myö pagisemo tachinke myöhemmis episodois. A tänäpäin tahtoisin tulla Jarille kesä. Tämän kesän minä planiiruin viettää rauhallisesti, tahton olla enempi kyläs, viettää aikaa oman koirankin, huogavua. Kylpiä kesäitä päivittyä, siellä on ollut aika hyvä. Tahton ajoa polkupyörä, lukia kniigoi. No mennyt kesä olikin ihan toinen. Ja nyt tahtoisin ottaa teitä matkah mennyt kesä. Sen kesän minä vietin gostis armahan doverisan luo Afinois. Kuin muistattu, minä suvaitsen Afinoida Gretsiatu. Opastun Gretsen kieldu hiljaiseh ja hyvällä mielellä. Ja juuri silloin kesällä, kun olin suvi Euroopassa, sain voindan ottaa osaa yhden ylen mieldu kiinnittäjä tapahtumah. Ja kerron teille nyt siihen. Tapahtuman nimi on Higa. Higa on nuorien vähemmistökielien pagisioin suuri kerehmoliba sammittu, kuda mua pietah baskimuos. Vuonna 2025 sitä organisoitiin viettu kertoa Vittoria Gasteis-linnassa. Itse kuulin dielos ihan sattumalla. Minun armas tovarisu Maria, kuda on suomi-ugrilaisen kielen tutkija, työndi minulle linkan pyrkimyksessä. Ja nyt Maria sanoo teille tervehytty Udmurtiaksi. Tämä on meidän ensimmäinen vuottamattomuus iäni tänä päivänä. Чырткем, мынам нимы маша, мон Настялен эшес, мон ачим тодосчи, историен вырышко, антропологиен вырышко, мон удмурт, но штиса и валады дырни, мынам верашки менным, ваньдылы верашко бадзым салам, вань мы смет пормос, ты не ожи. Спасибо, Маша. Me tahtoimme Marianke piestä Higah yhtes. Maria on udmurtialainen ja hän tutkii udmurtien kieltä. Me думаємо, että tässä projektissa mukaan oleminen olisi ylenveseltä ja hyödyllinen tapa vastavuoda opastua uutta.
Hyväksyttiin vai minun pyrkimystä? Tänenkä minä ihan yksin lennin Afinois Bilbao Baskimuoh ottamah osua higah. Baskimuo on itsehallintoalue Pohjois-Espanjassa Atlantan valtameren rannalla. Baskit paistah omua kieldu, kuda mua kutsutah baskikse liba euskarakse. Sitä paistah Pohjois-Espanjassa ja Lounas-Frantsiassa. Baskin kieli on ihan erinomainen. Sille ei olla löyty varmoin sukukieli. Sen takia sitä pidetään isolattukielennu. Se on päivänlasku Euroopan ainoa kieli, kuten ei kuulu indo-eurooppalaisih kielih. Eräät tutkijat katsotaan baskia vanhoin kielen jäännöksennu, kuten mua paistih Euroopassa jo ennen indo-eurooppalaisien kielen levittämistä. Ja vot minä olen yhtä aikaa iloisissa innostuksissa ja vähäsen pöllästynytkin. Minä tiesin, kun higa kestää 5 päivää, ensimmäisessä sarras pietennitsah. Minä tiesin että ohjelma on aika plotnoi. Luvendoi, masterkluasoi, joukkoprojektoi, konsertoi ja hyvin aiju tuttavustumista ja networkingua. Osan ottaminen oli ilmasto. Ohjaajat hommattiin jo ilmastosyömistä ja hostelis yösijua. Juuri se minuutuina eniten varai. Hostelis elendy uusien virhien ristikansoinkin ja sesto pido aina paistaa ja tuttavua uusih ristikansoih. Ja jätämme tämän teeman tulevalle episodalle mielentervehyöhnä. Oikeaksi sanoen minun varaitti läskai. No samoiten minun himoitti ottua osua ja nähdä toisiakin nuori, kudamat opitaan säilyttää ja elvyttää omia kieli. Ja mitä minä voin nyky sanoa tänä päivänä? Kai meni parempaa kuin hyvin. Minä sain ihan uskomattoman ja aina luoduisen kokemuksen. Higa oli verdoamaton nuorien vähemmistökielien pagisioin vastaus. Sen tarkoitus on kannattua kielellistä eriluotuisuutta ja kieliaktivismua. Higa ei ole vain tavallinen tapahtuma. Se on tila, kus nuoret voivat opastua uutta, ruodua yhteis ja vaihtoa kokemuksia. Siellä voi vastaavua ristikanso eri puolilla maailmaa. Ja kaikilla meillä on sama suuri teko pidä omaa kieltä ja kulttuuria elävännu ainas vai enemmän ja enemmän globalisoitunuas maailmassa. Minun mielestä tärkein, mitä moisissa projektoissa voi suoha, on uudet ajatukset, kokemuksien vaihto ja ennen kaikkea innostus. Sen takia kun juuri toisien tuki auttaa voimah, se, että et ole yksin. Ja juuri higo minä sain uuden kultaisen tovarishan. Suogo esitellä teille minun ystäviä. Hänen nimi on Okan. Okan kuuluu Lasan kansah ja he pagisou Lasan kieldu. Kaikin vesel dielo on se, että myö rodimukseh ystäviksi 3. Minä, Tatsi ja Okan. Kuiba mugaroih. Jo higo Okan kertoi minulle, että he opastaa Lasan kieldu virkas ja ilmai. Ja juuri silloin myö Tatsinkin rubiemo valmistelemah omia Vepsen ja Karjalan verkkokursseja. Myö piimosit nämä kurssat mennyt opastuntuvuuden ja tässä hommas meille autti Karjalan sivistysseura, suuret passiboset heille. Okanilla on ollut jo äijy kokemusta vähemmistökielien opastamisessa. Sen tähän he kutsui meidät omalle Lasan kurssalle opastumah metodiakkua. Ja itse Okan otti osaa Tatsin Vepsen kurssah. He oli valmis auttamaan meidät jokaisessa kehityksen ajassa. He puoksuh piti meidänkin paginoi, vastai kaikki kysymyksiä, antoi neuvoloi urokoin planeroitsimiseen ja harjoituksien valmistamisessa. Ja vähäisin hänestä tuli meidän rakas ystävä. Kuunnelkua njungoi, kuinka akan pagizou webseksi Tatsin Websen alkukurssan jälkeen. Esme hei pagizou lasan kielellä, ja sit hei pagizou vähäisellä webseksi, ja sen jälleen vielä angliaksi. Selittää. Mučore jumalepe dodalepe. Okanige modzin do lazibo. Chodishibo do vitsuibo. Nazui do biguam do boguam. Terpien.
Minä olen Okan. Minä olen laasalainen. Minä elän Washingtonas. Minä opendan websankieltä. Minä om 2 kaajid. Minä pagijen lasaks. Minä armastan karjalaikoid. Unfortunately, I don't know more VEPs yet, so just 2 additions. Again, my name is Okan and I'm from the Oxen clan, and I also host an English language podcast called Kuchi, where we speak with people from endangered and minoritized language communities about identity, activism and revitalization. Spasib. Akan kävi meidän luo Suomessa oraskuun lopussa. Myö piimo veseliä ja pastoimme shipainiekkoi yhdessä. Dan jonka myö toivomme vastaavua uvessa higal tuli jo kesä. Moine oli tämä matku, baskimuoh. Täysin muhahtuksia, päiväisen paastoa ja kalimotcha kokteililoi. Minulle matka higah oli ennen muuta rohkevuksen starin. Rohkevus lähti omalla mukavuus alovehelpäin iäre. Da minä lupain teille jo episodan mielentervehyöhnä. Näkyykö tämä jakso on spoilerus ja toisella tulijalle jaksolle kieli- ja kulttuuruaktivismahna. Tänä päin tahtoisin lopuksi sanoa luotikkoa mieltä kiinnittäjä dieloloi. Jos ne vähäsen varaitteetas, jos aigu ei näky olisi tävellinen, jos osuttaisi hesbuita olet ihan yksin, sen tehkuu hyvin puoksu, juuri silloin tapahtuu parahimua. Kui sanota internetas, The more you fuck around, the more you're gonna find out. lopuksi työ voitte vie kuunnella suoraan kolibrihne. Higal kaikille osanottajille annettiin tehtäväksi kiendiä suornoa omalle kielelle, ja sit myö talentimme nämä chomat suornat raativua varte. Sanelkua meille kommentuarijeloih, onko suorno innostunut teidu. Kaikki hyviä ja näimäkseh. Sanottiin, että metsu paloi, ja sen kaikkien elätit oudih varaittavas tilas, ja elätit ei yhtälä luoittu nimitä. Vaikka Libri oppi sammuttua tulipalua. Se otti vetty hänen njokkah, Jovis, ja tiputti sitä liekien keskelle. Jaguarat nähti tämän ja sanotti, mitä sinä ruot pieni kolibri, et malta sammuttua tulta. Opin sammuttua palua, ruoan oman osani. Kun myö kaikin luodisimme mukaan, kun jokainen luodis oman osan, suosimo tulen sammumah. Jokainen sana, kudoadu sanomo alkuperäiskielellä, on kuni kolibrin visipisareh, kuten antoi meille toivoa torata tuldu vasta. Tuldu, kuten hävittää meidän muodu. Myö alkuperäiskansat olemme kerävynyt yhteen, olemme jaganuh, olemme kudonut, jokainen on luotinut oman osan.